projektin elinkaaren kuusi osainen. Se alkaa asiakkaaseen tutustumisesta, minkä jälkeen selvitetään asiakkaan tarpeet. Asiakkaan tarpeiden selvittämisen jälkeen voidaankin sitten ruveta suunnittelemaan ratkaisua ongelmaan. Sen jälkeen ratkaisu toteutetaan ja toteutettua ratkaisua testataan asiakkaan kanssa ja katsotaan, että miten sitä voitaisiin parantaa. Jonka jälkeen ollaan taas selvittämässä asiakkaan tarpeita, mikä tarkoittaa, että toistetaan tätä samaa kehää, kunnes ratkaisu on valmis. Sen jälkeen voidaan käydä vaikkapa pizzaa.